Jeesus sanoo, kun paastoatte, älkää olko synkän näköisiä niin kuin tekopyhät. He muuttavat muotonsa surkeaksi, jotta kaikki varmasti huomaisivat heidän paastoavan. Totisesti he ovat jo palkkansa saaneet. Kun sinä paastoat, voitele hiuksesi ja pese kasvosi. Silloin sinun paastoasi eivät näe ihmiset, vaan isäsi, joka on salassa. Isäsi, joka näkee myös sen, mikä on salassa, palkitsee sinut. Älkää kootko itsellenne aarteita maan päälle. Täällä tekevät koi ja ruoste tuhojaan, ja varkaat murtautuvat sisään ja varastavat. Kootkaa itsellenne aarteita taivaaseen. Siellä ei koi eikä ruoste tee tuhojaan, eivätkä varkaat murtaudu sisään ja varasta. Missä on aarteesi, siellä on myös sydämesi. Tämä on pyhä evankeliumi. Miten olet ajatellut viettää nyt alkavaa paaston aikaa? Ehkä karkkilakolla, somelakolla, yksinkertaisella ruokavaliolla vai et mitenkään elämällä ihan samalla tavalla kuin kaikkina muinakin vuoden päivinä? Paasto tuntuu olevan nykyluterilaisille vähän vaikea asia ainakin minulle. Miksi paastoaisi ja miten? Eikö usko ole enemmän sydämen asia eikä jotain ulkonaisia riittejä, joita pitäisi suorittaa. Palataan paastoon saarnan loppupuolella, mutta ensin katsotaan sitä, mikä on kristinuskon ydin, jotta osataan laittaa paastokin sitten oikealle paikalleen. Katsotaan, mitä Jeesus evankeliumissa puhui aarteista. Jeesus käski olla kokoamatta maallisia aarteita ja sen sijaan koota aarteita taivaaseen. Miten se tehdään? No Matteuksen evankeliumin yhdessä toisessa kohdassa Jeesus myös puhuu taivaallisista aarteista. Siellä rikas mies tulee kyselemään Jeesukselta, että kuinka taivaaseen pääsee. Jeesuksen vastaus on hyvin yksinkertainen. Noudata Jumalan käskyjä, niin kuin älä tapaa, älä tee aviorikosta, älä varasta ja niin edelleen. No rikas mies sanoi, että kyllähän Jumalan käskyt tietää ja on niitä myös noudattanut. Siihen Jeesus vastaa, jos tahdot olla täydellinen, niin mene ja myy kaikki, mitä sinulla on, ja anna rahat köyhille. Silloin sinulla on aarre taivaissa. Tule sitten ja seuraa minua. Huomaa, silloin sinulla on aarre taivaissa. Ja rikas mies lähti surullisena pois. Jeesuksen mukaan siis taivaaseen kootaan aarteita noudattamalla Jumalan käskyjä. Ja Jeesus osoitti rikkaalle miehelle, että ei mies ollut edes yhtä käskyä oikeasti noudattanut, vaikka toisin väitti. Jeesuksen sana paljasti tuon rikkaan miehen sydämen. Miehen sydän ja aarre ei ollut taivaassa, vaan maan päällä hänen suuressa omaisuudessaan. Missä on aarteesi, siellä on myös sydämesi. Entä miten on sun kohdalla? Jos Jeesus sanoo niin kuin rikkaalle miehelle, noudata Jumalan käskyjä, niin pääset taivaaseen. Oletko noudattanut? Jumalan käskyt vaatii meitä vastustamaan pahaa ja tekemään hyvää. Käsky älä varasta, ei tule täytetyksi vielä, jos pystyn olemaan näpistämättä kaupasta. Jos minä ajan uudella autolla ja joku toinen ihminen kärsii janoa ja nälkää, niin varmasti ei ole oikein mennyt. Tai vaikka tekisin paljon hyvää ja jakaisin omaisuutta niille, jotka sitä tarvitsee. On Jumalalla myös muita käskyjä. Esimerkiksi siihen liittyen, että mitä päästään suustani. On helppo samalla suulla kirkossa rukoilla ja laulaa ylistystä Jumalalle, mutta ei tarvitse mennä kovin monta hetkeä Herran siunauksesta eteenpäin, niin jo puhutaan selän takana pahaa lähimmäisestä. Varmaan erityisen taitava on sellainen ihminen, joka osaa hillitä kielensä niin, ettei puhu pahaa, valehtele, kiroile, loukkaa tai satuta toista ihmistä. Käskyt vaatii ulkonaisia tekoja, sanoja, mutta ei vain niitä, vaan myös sydäntä. Minkälaisia ajatuksia haudat sydämessä? Onko siellä loppumaton rakkaus Jumalaa ja lähimmäiseen ja ilo heidän auttamisestaan? Vai nouseeko sinne pahoja ajatuksia perheenjäsenistä, ystävistä, työkavereista tai joistain muista?
vaikka suu pysyisi puhtaana, kiroatko sydämessä vaikeita tilanteita, toisia ihmisiä, huonoja päiviä tai jopa Jumalaa? Ainakin minulle jo hyvin lyhyen käskyjen tarkastelun jälkeen tulee ihan sama olo kuin tuolle rikkaalle miehelle. Ei minulla ole taivaaseen mitään asiaa. Ja Jeesus sanoo aivan samoin, jos et noudata käskyjä täydellisesti, sydämen pohjia myöten, eikä mitenkään vastenmielisesti, vaan iloiten, ei sinulla ole taivaaseen mitään asiaa. Hyvä, jos sullekin tulee tällainen olo, sillä tällaisten ihmisten ja vain tällaisten ihmisten takia Jeesus tuli maailmaan. Sellaisten ihmisten takia, joilla ei taivaaseen ole mitään asiaa. Jeesus, joka osoitti, että rikkaalla miehellä tai sinulla tai minulla ei omassa varassa ole taivaaseen menemistä, hän itse noudatti täydellisesti Jumalan tahtoa, ei tehnyt syntiä, ei menestynyt köyhän kustannuksella, ei puhunut tai ajatellut pahaa. Päinvastoin koko elämänsä hän asetti Jumalan ja toisten ihmisten palvelukseen rakkaudesta. Ehkä pari vuotta tänään kuultujen evankeliumin sanojen jälkeen Jeesus meni Jerusalemiin saamaan palkan kaikesta siitä hyvästä, mitä hän oli tehnyt. Siellä ihmiset kruunasivat hänet kuninkaakseen sylkien, hakaten, ruoskien. Ja viimein hänen päähänsä painettiin piikkikruunuja. Hänet naulattiin ristiin, missä hän kuoli piinattuna ja häpäistynä. Juuri näin hän sovitti sinun ja minun synnit, koko maailman synnit. Kun Jeesus on kuollut puolestasi, niin Jumala on jo antanut kaikki syntisi anteeksi. Koska et pysty itse noudattamaan Jumalan käskyjä, etkä keräämään niitä aarteita taivaaseen, Jeesus kuoli. Eikä sinun tarvitsekaan pystyä, eikä tarvitse kerätä. Saat luottaa siihen, että synnit on Jeesuksen tähden anteeksi annettu. Ja siinä on se taivaallinen aarre, minkä Jumala lahjoittaa. Jeesuksen takia lahjana kaikki synnit anteeksi. Voit jo uskon silmillä katsoa Golgatalle. Sun aarre ja sydän on Golgatalla. Siellä kuolema on voitettu. Velat on maksettu. Ja sinun aarre ja sydän on taivaassa. Siellä Jeesus on jo nyt valmistamassa sinulle sijaa. Ja kaikki ne aarteineen Jeesus uskon kautta myös asuu sinun sydämessäsi. Kylmään sydämeen hän haluaa tuoda suurimman aarteensa syntien anteeksi annon. Ja Jeesuksen takia saat olla armahdettu Jumalan rakas lapsi. Ja nyt tullaan sitten siihen paastoon. Nyt alkava 40 päivän paaston aika valmistaa meitä kristikunnan suurimpaan ja tärkeimpään juhlaan pääsiäiseen. Ylösnousemuksen, ristiinnaulitsemisen ja ylösnousemuksen juhlaa. Pääsiäinen onneksi tulee riippumatta meidän valmisteluistamme, mutta mietipä näin, että paaston aika on Jumalan meille erityisesti antama mahdollisuus kerran vuodessa erityisesti syventyä tuohon kaikista tärkeimpään asiaan. Ja ihan lyhyesti siitä, että mitä se voisi sitten käytännössä olla. Ensinnäkään Jeesus ei sano, että jos joskus satut paastoamaan tai jos sinua huvittaa paastota. Jeesus sanoi evankeliumissa, että kun paastoatte. Siinä on se tärkeä kun-sana. Jos me tahdotaan kuunnella Jeesuksen sanaa, silloin paasto myös joskus kuuluu kristityn elämään. Ja paasto merkitsee ennen kaikkea kahta asiaa. Ensiksi se merkitsee sitä, että me syvennytään Jeesuksen kärsimystiehen, siihen mitä meidän pelastus Jeesukselle maksoi. Katsomme, että mitä hän oli valmis tekemään meidän puolesta. Ja toiseksi se merkitsee sitä, että katsotaan omaa elämäämme, sitä, että onko se sopusoinnussa hyvän Jumalan tahdon kanssa, vai onko siellä semmoisia asioita, mitä siellä ei pitäisi olla. Nykyään on muotiakin monenlaiset erilaiset ruokapaastot eri syistä, jossa vähennetään tai rajoitetaan jotain ruoka-aineiden syömistä. Ja myös sen tyylinen paasto on osa kristityn paastoa. Siis se, että vapaaehtoisesti paaston ajaksi
luovun jostain arkipäivän asiasta, johon on tottunut, tai ainakin vähennän. Voit luopua vaikka herkuista, hienosta ruuasta, somen käytöstä, TV-sarjojen katsomisesta ja niin edelleen. Itse tiedät parhaiten, että mikä sun elämässä on sellainen asia, josta voisit paastota. Me ihmiset ei olla jotain aineettomia henkiolentoja, että uskois meille vaan semmoinen pelkästään sisäinen asia, vaan uskoon liittyy myös tämä puoli. Osana kristillistä paastoa täytyy olla se, että jostain aineellisesta luovutaan tai vähennetään. Uskon koko elämässä. Mutta semmoinen luopuminen ei se itsessään mitään vielä hyödytä. Se hyödyttää vasta silloin, jos sen tilalle tulee jotakin. Jos vaikka päätät jättää katsomatta joka ilta sen sarjan Netflixistä ja sen sijaan pidät pieneen hartauden, luet Raamattua ja rukoilet, se on paastoa. Paasto ei siis ole joku suoritus Jumalan tai toisten ihmisten edessä, juuri siitähän Jeesus varoitti. Pikemminkin paasto on Jumalan meille antama kutsu lähemmäs Jeesusta. Vähennän tai luovun jostakin Jumalan antamasta hyvästäkin asiasta, jotta voisin keskittyä siihen kaikista tärkeimpään asiaan. Paasto siis ensi sijassa ei ole laihdutuskuuri, en keskity siinä itseeni, vaan keskity Jeesukseen. Ja jos paaston keskuksessa ei ole Jeesus, ei se silloin ole kristillistä paastoa. Aina paasto ei myöskään tunnu kivalta. Meidän luontohan aina haluaisi tehdä sitä, mikä on mukavaa ja kivaa, mutta ei välttämättä sitä, mikä rakentaa. Mutta rohkaisen paastoa silti. Paaston aikana poikkeuspäiviä on sunnuntait. Sunnuntaina tietysti kristitty tulee messuun, mutta sunnuntai ei ole paastopäivä. Ja kannustan, että opetellaan tätä, että sunnuntai voisi aina olla iloinen päivä, jolloin syödään hyvin, ehkä syödään herkkuja, nähdään ystäviä. Kannattaa viettää Herran päivää iloisesti. Viimeisenä heitän sulle haasteen. Pysähdy, mieti ihan rauhassa ja laadi konkreettinen suunnitelma mielessäsi, että millä tavalla sinä paastoat. Älä tavoittele jotain liian suurta, vaan mieti joku yksinkertainen tapa, kuinka voit paastota ja syventyä Herran kärsimystiehen. Ja Jumala kyllä siunaa sen.